No niin, hei vaan kaikille! Tänään me sukelletaan syvälle yhteen suomalaisten rakkaimmista perinteistä, juhannukseen. Se on se yö, joka on samaan aikaan sekä vuoden valoisin että yllättävän varjoiskin. Lähdetään siis selvittämään, mistä tässä monitahoisessa kesän juhlassa on oikein kyse. Ja aloitetaanpa heti kysymyksellä, joka osuu suoraan tämän koko ilmiön ytimeen. Vastaus, se alkaa tästä luvusta yli 1 miljoona. Aivan oikein, yli 1 miljoona suomalaista pakkaa siis tavaransa, jättää kaupungit taakseen ja suuntaa kohti maaseutua ja kesämökkejä. Se on ihan valtava vuosittainen kansanvaellus. Ja syy tähän valtavaan joukkopakoon on tietenkin juhannus. Se on juhla, joka on niin syvällä suomalaisuudessa, että se ihan oikeasti, kirjaimellisesti pysäyttää melkein koko maan. Käydään tämä homma läpi 5 osassa. Me aloitetaan siitä suuresta paosta kaupungeista, katsotaan sitten niitä perinteisiä rituaaleja, kurkistetaan juhannuksen taianomaiseen historiaan ja puhutaan myös niistä vaaroista. Ja lopuksi mietitään, mikä tekee juhannuksesta juhannuksen. No niin, aloitetaan. Eli miksi ihmeessä koko kansa ryntää mökeille? No, täytyy ymmärtää, että suomalaiselle mökki ei ole mikään pelkkä lomakohde. Se on melkein pyhä paikka. Se on se yhteys luontoon, hiljaisuuteen ja omien juuriin. Ja tässä on muuten aika hauska yksityiskohta. Se itse pääjuhlapäivä, juhannusaatto, ei itse asiassa ole edes virallinen vapapäivä. Niin, se ei lue laissa. Se vaan on. Se on niin syvällä kulttuurissa, että siitä on tullut ihan itsestäänselvyys, eräänlainen instituutio. Okei, siirrytäänpä sitten itse juhlintaan. Miltä juhannus näyttää, kuulostaa ja maistuu? No, siinä on oikeastaan 3 sellaista ihan keskeistä elementtiä. Ensimmäinen on tietysti kokko, se valtava rannassa loimuava rovio. Alun perinhan sillä on uskottu karkotettavan pahoja henkiä ja varmistettavan hyvä sato. Nykyään se on ehkä enemmänkin vain se valon ja yhteisöllisyyden symboli. Sitten toinen aivan ehdoton juttu, sauna. Ja juhannussauna ei ole mikä tahansa sauna. Se on usein koristeltu tuoreilla koivun oksilla, ja niistä tehdään tietenkin myös se vihta tai vasta. Se on sellainen puhdistautumisen ja rauhoittumisen rituaali. Ja 3. pilari, joka sitoo kaiken yhteen, on tietenkin ruoka. Se on juhannusateria, juhla kesän ensimmäiselle sadolle. Hetki, kun nautitaan yhdessä kaikesta siitä hyvästä, mitä luonto antaa. Ja mitä sieltä pöydästä sitten löytyy? No, ne ihan klassikot. Grillimakkaraa, ehkä jotain lihaa, tuoretta kalaa. Mutta kaiken kruunu, se todellinen tähti, on tietysti uudet perunat, voin ja tillin kanssa. Siis eihän kesä edes ala ilman sitä makua. Mutta hei, juhannus ei ole pelkkää makkaran grillausta ja saunomista, ei todellakaan. Sen juuret menevät paljon syvemmälle, aina muinaisiin pakanallisiin uskomuksiin asti. Juhla onkin aikamoinen sekoitus. Alunperin se oli pakanallinen kesän ja auringon juhla. Sitten kristinuskon myötä se yhdistettiin Johannes Kastajaan, siitä muuten tulee se nimi juhannus. Mutta vaikka nimi muuttui, se ydin, se säilyi. Se on edelleen valon ja hedelmällisyyden juhlaa. Ja se vanha taikuus, se elää yhä, ainakin leikkimielisesti. Kuulostaako tutulta? Kerää 7 tai 9 erilaista kukkaa juhannusyönä, laita ne tyynyn alle ja näet unessa tulevan puolisosi. Tämä on ehkä se tunnetuin, mutta näitä lemmentaikoja ja onnenloitsujahan on ollut kymmenittäin. Ne on sellaisia suoria kaikuja menneisyydestä, ajasta, jolloin luonto oli täynnä mystiikkaa. Mutta niin, tällä valon juhlalla on myös todella synkkä ja vaarallinen puolensa. Ja se tuo meidät aiheeseen, josta on pakko puhua. Turvallisuus. Ja se on karu totuus, että melkein jokaiseen rakkaaseen juhannusperinteeseen liittyy myös ihan todellinen vaara. Se idyllinen keskiyön pulahdus järveen, se komea rantakokko, se riemukas ajomatka mökille, kaikilla niillä on kääntöpuolensa. Eikä tämä ole mitään uutta. Järjestöt kuten Pelastusopisto ja Liikenneturva varoittavat joka ikinen vuosi ihan samoista asioista. Tilastot ovat valitettavan usein tosi synkkää luettavaa ja ne muistuttavat, että juhannus vaatii ilonpidon lisäksi myös vastuuta. Otetaan nyt vaikka se kokko. Ihan muutamalla perusjutulla voi estää sen, että juhlasta tulee katastrofi. Varmista, että paikka on turvallinen, pidä sammutusvälineet käden ulottuvilla, älä jätä tulta yksin ja, mikä tärkeintä, sammuta se kunnolla. Ihan loppuun asti. Mutta näistä riskeistä huolimatta, miljoonat suomalaiset rakastavat juhannusta ja palaavat sen pariin vuosi toisensa jälkeen. Miksi? No, se vie meidät koko tämän juhlan ytimeen.
Mikä tässä yhdessä viikonlopussa on niin erityistä, miksi se on niin perustavanlaatuinen osa suomalaisuutta? Vastaus on oikeastaan kaikessa tässä. Se on se syvä yhteys luontoon, se on valon voitto pitkän, pimeän ja raskaan talven jälkeen. Se on perheen ja ystävien kanssa olemista, juhannus on tavallaan koko kansan yhteinen helpotuksen huokaus. Se on se hetki, kun kesä on kauneimmillaan ja elämä voittaa. Ja juuri siksi se on niin olennainen osa suomalaista identiteettiä. Loppujen lopuksi juhannus on siis täynnä kontrasteja. Se on ilon ja elämän juhla, mutta se vaatii myös syvää kunnioitusta niitä varjoja kohtaan. Valon juhla, joka muistuttaa meitä luonnon voimasta ja omasta vastuustamme. Ja tämä jättääkin meidät pohtimaan, mietipä hetki, miten valon ja pimeyden vaihtelu on muovannut niitä juhlia ja perinteitä, jotka ovat tärkeitä juuri sinulle ja sinun kulttuurissasi. Aika mielenkiintoinen ajatus, eikö? Kiitos kun olit mukana.